Syötellään Sarsevitsiä, mutta Overton matkaisee tuon syötöön, lähtee kun Tuulispää toiseen päähän! Ja painaa semmosen uuden vuoden raketin, että nyt... Pallo ylös. Overton pyörähtää ohi Hopkinsista ja käy tittaamassa pallo. Yhdeksässä kun King. Overton. Overton loppuun saakka ja komeasti haastaa. Nelepaineen yrittämään. Menee rautoihin, Buffen onnistuu pallon törkkämään eteenpäin Robinson. Robinson röykkästi korille, mutta over! Lishman jakaa ulos Overtonille. Overton kakkonen kaukkaa ja pohjaan! Kolmonen ohi. Overton haastaa hyvin tilanteessa. Vincent Sanford pelaa muun muassa Italian ja Ranskan ykkössarjoissa urallaan. Yhdenpäistä palloa muun muassa Georgetownista, kun Overton takarautaan ja Pollard käynnistää nopeasti hyökkäyksen Sanfordille, mutta komea on Overtonin. Pallo Overtonille. Overton lähtee haastamaan nikkarista. Vaikea kakkonen, mutta JJ. Vastaa Pelissier. Hyvät liikkeet Overtonille. Tämä pallo korvista Overtonille. Overton opattaa pallo omaan jalkaan ja sen jälkeen tuttu kaveri lähtee kohti toistaan. Koivisto. Overton. Overton vastaa Lindholm. Komea syö. Nikkarisen epäonnistunut syöttö. Sitten pääsee Pilpas ja Overton juoksemaan kenttää ja Overtonin. Overton. Overton kauempaa. Ja näköjään etäisyytä 6. Overton. Jälleen loppuun saakka ja jälleen pallopussiin. Ja sitten Jamison Overton. Tämä on hänelle itse asiassa jo 7. ottelu, että ei ihan tuore. Ja siinä juuri. Varteen otettava kaukoheittäjä ollut. Ihan kovissakin sarjoissa. Overton Koivistolle. Koivisto! Palloisen Samikko Koivisto. Koivisto me pelaa eteenpäin. Overtonin Overton vastaan Jones. Eurosten pallo kohti koria. Pallo pussiin. Pallo saatua kuin King. Hyvät harhautukset Kingiltä ja erinomainen syöttö. Vaarakaaren nupissa häneltä kolkkia ei löydy. Overton vastaa Randyä. Hyppyheitto. Ja kaksi irtopallon. Sen saa loppujen lopuksi Tavon King. King eteenpäin Overtonilla. Overton vastaa Painter ja Overtonin. Heinosen kautta pallo Grantin käsi. Heinonen. Pallo Järvelle. Järve kuitenkin torjuu tuossa. Nopea niin on Tuomas Hirvonenkin, mutta ei ihan tuossa perässä pysynyt, sitten Overton nostaa vierta. Tulee akkupa terävänä, Overton pysäyttää tämän hyökkäyksen, niin juoksee itse kenttään, donkaa 2 pistettä. Ismaana pallo Overtonille. Ja siitä pilppaan. On Overtonin käsi. Overton vastaan Planetis. Overton. Väkisi kohti koriaa ja näin. Nyt on sillä korin alla enää ruokkimaan omiaan. Buffen rynnistää korille. Overtonilta hyvä puolustus. Buffen hyppäkin Rousseau pallo Dismanille. Disman palauttaa sen Overtonilla. Overton kulmaa Needille. Needin kolmonen ja Idiani. Suokas Overtonille. Overton vastaa Pelissier ja siinä on Pelissier me Selino. Pelaa pallon Overtonille. Overton. Heitto ilmaa ja ikkuna kautta pallo koriin. Eli tekee sellaisia asioita niin kuin hyökkäys levypalloja ja just se, että hän pystyy skoraamaan, mutta on hyvä levypallopelaaja. Hän on niin kuin hyvin monipuolinen. Nikkarinen yritys ei mene sisään. Hyökkäys levy kuitenkin tulee akkupa terävänä. Pelataan Overton vastaan Carbonen. Overton. Kun Carbonen kaatuu ja loppuun saakka, me pelaa pallon Dishmanille ja Dishman saa pallon nostettua. Henttonen nyt vaihtoo hänen paikalleen Sean Doss. Tomi Lohti myös kuotteet tuotu kentälle Overton. Lähelle rimaa ja Overton pohjaan saa. Overton. 3 pisteen heitossa ja Overton. Kyllä tällaista retoriikkaa olen kuullut käytettävän, kun Lohti vielä tarjoilee palloa Golsonille, jonka blokkaa. Tyree! Levypallon sen saa Overton. Overton lähtee työntämään nopeasti vilppaan hyökkäystä. Koivisto, Gransissa 3. ja Mikko Koivisto. Nupissa vaara. Overton käyttää vaaran screeniä jälleen, kolisee oikein kunnolla siihen Colsonin kylkeen. Ja se tarkoittaa sitä, että...
tulokas. Overton kolmosessa ja JJ Overton. Overton 3 sekuntia, hyvät liikkeet siinä Overtonilta ja Laine. Kaaren takaa onnistuminen. Overton. Vastaan alainen ja Overton ottaa siinä kontaktin ala. Pallossa Nisman. Overton. Lotteri. Joka toki tänään hieman vähemmälle vastuulle on jäänyt, kun nuo 3 virhettä nopeasti tuli, kun JJ Overton. Overton. Päätyykö lopulta omaan ratkaisuun? Pallo vielä ulos. Tyree Edy. Nisman. Overton. Overton ottaa oman ratkaisuissa ja tuo. Nyt vasta tulee kentälle ekan kerran tässä. Kyllä. Overton 2 pinnaa. Overton. Takaa ulos Suokkaalle, joka on vapaana. Ja Suokas alkaa osua. Overton kaadetta. Siikassi siinä esimerkkiä siitä. Kun Overton toisessa päässä, Overton loppuun asti järveä vastaan ja Overton rupeaa undermineamaan näitä kentällä olevia sankareita. Ja Overton haastaa Mäkynen kolmoseen, tämä uhka häneltä löytyy ja jatkaa pelaamatta Overton. Koivisto. Koivisto hyvä syöttö Overtonille. Overton ottaa askeleen taaksepäin. Tämä Overton. Matchettia vastaa kohti koria ja komeat liikkeet. Joukkueelle. Kyllä. Brown jälleen käsineen välissä, mutta Overtonille jää pallo. Kulmassa Suokas auki. Toisesta aallosta Vaara mukaan ja Lukas Vaara ilmoitus. Tilanne jälleen tasa. Overton. Ja Overtonin vuoro. King. Pelaa Overtonille hyvää syöttöä. Pelaa pallo Vaaralle. Vaara kääntää Overtonille. Overton hypyttää Brooksia. Pelaa Koivistolle. Nyt on kaunis pallo liike. Hän on samassa lukemassa. Overton. Ja Pollard rikkoo. Mistä saa Brooks? Overton Nenoselle. Nenosen vuoro vetää kolmonen. Ja Overton. Nyt siinä Persson. Törmää Nenosen screeniin ja makaamaan kentän pintaan.